Tervetuloa pitkästä aikaa Mahlin sporttivarttiin. Tänään meillä käsittelyssä Mahlin jääpallokierroksen tapahtumat sunnuntai-kierrokselta. Asiantuntijana meillä Eetu Sviili. Eetu, yleiskatsaus tuosta meidän eilisestä kierroksesta jääpallosta ja miten on lähtenyt homma käyntiin. Joo, eilen oli toinen kierros. Ruvettiin vähän saamaan jo selkoa joukkuetta. Voimasuhteista, eka kierros tietysti aina on eka kierros, ja nyt rupeaa pikkuhiljaa saamaan niistä selkoa. Eiliseen ehkä yleisteema näkyy tuolla taustalla. Saman tien kun peliin, niin rupesi tulemaan lunta taivaan täydellä, niin se loi tiettyjä haasteita. Se oli jääpallo kaukana siitä ehkä, mutta käydään noita joukkoita läpi, eli Hazardi. Joo, Hazardilla eilen synkkä päivä, tupla tappio. Ensin tuli VHL:ltä kuokkaa 10-3 ja sitten maksi-ikäriltä 5-2. No niin, mites sitten toiseksi kun käydään toi meidän Kanaria, niin mites Kanaria peli meni? Kanarialla tuli avauspiste, toisessa pelissä oli lumipyry keliin, niin siellä tuli avauspongo. Ja eka pelissä kuitenkin tryoutilta kuokkaa 5-4, mutta pelin jälkeen kun juttelin, niin molemmissa peleissä oli saamat voittaa. Ei vielä nyt ihan riittänyt. Ei ihan riittänyt, mutta huimaa kehitystä viime vuoteen. Entäs tryout? Tryout. Hyvinkin naispitoinen joukkue, niin kerrohan tryoutista. Tryoutilla on suuri osa on jääpallopelureita jo ennen sitä, että sitten on Liukkosen Peetu, joka ei pelaa jääpalloa pätkästi eli pystyssä. Moi Peetulle vaan. joo, että hyvin nekin pelas molemmat pelinsä voittoja, sitten tiukka taistelu Kapo kanssa lumipyryssä. Mutta pelien jälkeen me saatu, että nyt kauden tavoite saavutettu, yksi voitto, kaikki on plussaa loppukauteen. No niin, se on avausvoitto. Tulikohan viime vuonna yhtä? Tuli. No niin, tuli. Eli nyt on jo kaksi voittoa ainakin. Sitten MPU, työpaikkaporukka poliiseista. Mites meidän poliisit pärjäs tänään? Eilisen ehkä suuri pettymys. Tappio ensin VHL:lle ja hyytyminen Kanarian kanssa tasuriin. Siellä kommenttina oli, että taitojoukkue ei pärjää lumikelissä. Saattaa olla myös ehkä yksittäisen pelaajan mielipide tai taitojoukkue. Aina pitää olla tavoitteita tietenkin. Entäs sitten meidän maksysyyksi ikämiehet? Siellä on pari nuorempaa vahvistusta, mutta muuten kyllä on aika ikämiehistä koottu joukko. Joo, maksi ei ihan SS:ää vastaan jalka, ei riittänyt jalka. Mutta sitten kuitenkin Hazardista sitten taidolla. No niin. Taidolla tuli pinnat sitten. Mites siellä maalissa Kaikkosen Jukkakin sai nyt paremmat hanskat, niin tarttuko mikin? Tarttuhan sille vähän paremmin. Jukalla on semmonen omanlaisensa tyyli pelata. Tuulahdus vanhaa. No, pääasiat pallot jää kiinni. Näin on. No niin, hei, sitten uutuusjoukkue VHL. Joo, VHL on aloittanut kauan hyvin. SS tuli viime kierroksella tappio, mutta nyt raavittiinkin jo tupla voitot. Tosiaan Vilmertti, kun MPU kaatui komeesti ja sitten vielä toisessakin pelissä Maxi. No niin. Maxista tuli voitot. Siellä pelaa muutama aika kokenut peliseppo ja sitten on ihan uusia jääpallomiehiä. Joo, siellä on peliuransa lopettaneita viime kaudella ja sitten on tietysti Iivo. Hokkonen. Kokemusta tuolta. Muilta kentiltä. No niin. Kyllä. Käydä sitten vielä pari joukkuetta, eli SS-bändi. Eka tappio Eva. 14 peliä kesti. Voittoputki. 15 peliä, tuossa tuli vielä eka pelistä voitto, sitten tuli Kuono Kapolta 3-2. No käyväs toi sitten heti läpi toi Kapo. Kapo otti se ekan voiton, niin mistä moinen? Kapo oli heti pelialusta hereillä ja nakutti itsensä 3-0 ja sen jälkeen vähän vetäytyi kuoreeseen, mutta periaatteessa pelissä molemmilla oli paikat voittaa ja lopussa olikin jo jännää, mutta Kapo kesti. Memone Iiro Memone, tämän päivän joulukalenteri.
anteeksi, huomisen vieras. Sen näette huomenna. Mutta 3 pointtia jääpallosta. 1. Hasan. Jatkuuko tämä matala lento? Pitäisi pystyä parempaan. Ehkä ensi kerralla, kun Häyrinen ja Lamberg teki comebackin kentille, jos se riittisi. Johtohahmoja kaivataan. Kyllä. Ei ole Hokkasen pojasta kantamaan Hasardia. No niin, 2. Tämä on mentaalipuoli. Huomaa, että jääpallokin ruvetaan ottamaan tosissaan. Sillä ruvetaan, oikeasti pelataan pisteistä. No niin, eli semmoinen kevytmiekinen pelaaminen niin muuttuu jo vähän totisemmin. Kyllä, vähän ruvetaan jo puristamaan mailla. No niin, muistetaan pitää se mailla kuitenkin ihan pehmeä käsi. Ja sitten 3. Mestaruus. Kyllä, nyt on 2 kierrosta pelattu, 3 joukkuetta 6 pisteessä. VHL, SS ja Kapo. Jokaisessa on paljon pelimiehiä ja kierroksia on paljon jäljellä. Pelejä on 4 peliä pelattu, niin 10 on. 10 peliä vielä jäljellä, niin pisteitä jaossa 20. Paljon pisteitä. Voiko nousta kukaan sieltä takana enää ohi? Onko siellä potentiaalia? MP-maksi? Taitoa löytyy. Taitoa löytyy. Jalkaa ei löydy tarpeeksi MPUta ja maksilta. Siinä on tuosta kolmikosta VHL, SS, Kapo. Siinä ne tulee taistelemaan pytyistä kauden loppuun asti. Tasapäin. Ristiin pelaamisia tulee varmasti näiden 3 kesken. Hyvä. Kiitoksia tästä sporttivartista. Jäämme näkemään, että mitä jääpallossa tapahtuu. 18.12. pelataan seuraava kierros. Eikö tuu mitään hauskaa loppuslogania? Ei tullut.